Oltaisiin tällä kertaa Ruotsissa Arjeplogissa, suurin piirtein Oulun ja Rovaniemen välisellä korkeudella. Eilen tulin tänne perille ja nukuin tuossa yhden yön autossa ja tänään sain kamat kasaan ja nyt lähdin hiihtelemään tonne Vuotnaviikenin kylän suuntaan. Sinne on sellainen 15 kilsaa matkaa ja siitä on sitten tarkoitus jatkaa tuollaiselle Bartaurejärvelle. Viikon verran suurin piirtein jo aikaa täällä olla ja tarkoitus olisi tosiaan siellä Bartaurella sitten pilkkiä, jos sinne asti nyt vaan päästään. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan kattelee reissuun. Vähän on sellainen fiilis, että vois kyllä laittaa kohta leiriä pystyyn. Vuotnaviiken kylä olisi vielä ehkä sellainen 4 kilsaa, mutta parin kilometrin päästä tulee sellainen joku saari tai muutamia saaria, niin ajattelin katsoa, että olisiko niissä saarissa jotain hyvää leiripaikkaa. Mä katsoin, että mikä ihme mun suksen edessä hypähti, niin onks toi nyt riekko sitten, tollanen valkoinen lintu? Ei se vissiin osaa lentää. Tolleen hitaasti se menee. Sen taktiikka on varmaan se, että jos ei sitä huomata, niin tajusin tossa, että hammasharja ei löydy mistään. Hetken kun olin pohtinut, että mitä teen, niin muistin, että tällainen vinkki on tullut Sakelta, että koivun oksalla voi pestä jotenkin hampaat. Se onkin kiva viikon verran olla täällä ilman hammasharjaa. Kyllä tää paremmalta tuntuu kuin sormi ainakin. Eikö siirtyy tällaiseen arkikäytössäkin? Nukuin tosi pitkään tänään. Kello on jotain 11 kohta ja ajattelin sen takia, että vois pilkkiä tänään tässä Rivnesjärvellä eikä lähteä enää eteenpäin. Tossa on aamupalat just tulossa, kahvia ja pari leipää tuolla lämpenee. Se olisi pilkkipäivä sitten ohi aika huonolla menestyksellä. Ei tullut mitään kalaa eikä ollut mitään tapahtumiakaan. Tyhjää kalastettiin, mutta ihan mukavaa oli silti.
Tälle reissulle on tosiaan luvattu aika sellaisia sateisia ja pilvisiä kelejä. Ja nyt täällä on selkeä ilta tänään, niin ajattelin vielä mennä tuohon vähän ulos pyörimään ja katsella tähtitaivasta ja katsoa, jos sieltä saisi jotain valokuvaa vaikka tai muuta. Huomenta. Kello olisi 7:30 ja ulkona sataa aika paljon jotain. Mä en tiedä vielä mitä se on. Kuulostaa vähän vedeltä, mutta täällä kuitenkin näyttäisi olevan 5 astetta pakkasta. Säätiedotuksen mukaan on luvattu sellaista plussakeliä seuraavalle 4 päivälle ja erityisesti tänään niin +3 astetta on näyttänyt toi ennuste. Pitää nyt todellakin toivoa, että se säätiedotus olisi pikkusen väärässä ja toi ei tule vetenä toi sade. Tai muuten tästä tulee kyllä todella hankalaa tästä reissusta. Kuulosti vähän sorsalta, mutta ei taida olla sorsia tällä joulukuussa. Väärässä olin äsken, kun sanoin, että ei voi sataa vettä pakkasella. Kyllä se näköjään on mahdollista. Vettä täällä ripsuttelee jonkun verran ja ajattelin, että vähän kuitenkin nyt hiihtelee. Ei pitäisi ihan hirveän pitkään säätiedotuksen mukaan jatkuu tää sade. Pääsin tästä mun saaresta pois, niin jää vaan tolleen hajosi tosta alta. Ei siis uponnut minnekään, vaan se jääkerros niinku tippuu alaspäin. Tollaiset kunnon halkeamat tossa. Nyt alkoi taas sataa vettä, niin pakko laittaa kamera pois, ettei hajoa. Katsotaan mitä tulee. Alkaa olla vähän siinä ja tässä, että lähdekö mä kohta kotiin täältä, kun sen verran vaikeuksia. Koko päivä on ollut ihan järkyttävän kova tuuli. Pitää nyt vaan koittaa selviytyä tästä jonnekin. Alkaisi olla päivän valon puolesta paketissa ja tää olikin aikamoinen seikkailupäivä. Aamusta heti oli vaikeuksia, kun alkoi sataa sitä vettä ja meinasin vähän epäillä, että lähdenkö ollenkaan matkaan siitä. Ja sitten kun olin päässyt siihen kelkkareitille, niin alkoi ihan järkyttävä tuuli. Mä pääsin kuitenkin sieltä hiihtelemään sitten tuohon kylälle ja sitten kysyin siinä kelkkailijalta, että meneekö reittiä tonne metsään itään Bartauden suuntaan, niin sanoi, että ei tähän aikaan vuodesta mene, että ei ole tarpeeksi lunta kelkkailla tuolla metsässä. Niin todettiin siinä molemmat, että voi olla aikamoinen työmaa lähteä sinne suksilla, varsinkin kun on plussakeli, niin käytännössä aika mahdottomuus lähteä tällä mun tavaramäärällä sinne 10 kilsaa painaa metsää. Oli sitten pakko jäädä tähän Riibnesjärvelle ja onneksi löysin tämän leiripaikan suhteellisen pikaisesti ja sain leirin pystyyn. Ja oli kyllä tosi opettavainen päivä, ei voi muuta sanoa. Saa nähdä mitä tästä loppureissusta nyt tulee.
Mä olin jotenkin ajatellut, että tää keli vähän rauhoittuu syötä kohti, mutta ei tää kyllä näytä siltä, että edelleen tulee tollasia ihan hirveitä tuulenpuuskia. Mä oon tässä aika hyvin suojassa, että jos toi tuulen suunta ei käänny, niin pitäisi kyllä olla ihan suhteellisen turvallinen paikka olla, että teltan pitäisi pysyä pystyssä, mutta ajattelin, että voisi ehkä varmuuden vuoksi käydä vielä vähän heittää lunta noille teltahelmoille, niin kävin tuossa äsken kattelee, että mikä toi tuulitilanne on, kun vein makuupussin kuivumaan ja ei näyttänyt yhtään niin pahalta kuin eilen. Voi olla, että käyn joku vilkkimässä vähän tossa tänään. Jos en käy, niin sit keksin jotain muuta, että lähden vaikka lumikenkäilemään tonne metsään tai jotain. Voi olla, ettei lähetä sittenkään pilkille. Ei ole oikein houkutteleva pilkkikeli tällä hetkellä. Lähdin vähän lumikenkään-retkelle tässä. 3 tuntia on vielä aikaa ennen kuin tulee pimeä, niin ihan hyvin tässä ehtii. Ja tossa on 1,5 kilsan päässä toi Bartekjoki, niin olisi ihan kiva käydä sitä kattoa. Mutta tää vauhti on kyllä todella hidas ja näin, että en tiedä päästäänkö sinne, mutta ihan kiva jotain tässä liikkuu, kun ei tonne jäälle nyt pääse ton kelin takia. Kyllä se piti vaan todeta, että oli liian kaukana toi Bartekjoki. Keli muuttui tällaiseksi aika hazardiksi ja valo alkaa pikkuhiljaa loppuun, niin ei kuitenkaan pysty enää kuvailla siellä, vaikka olisi päässyt perille. Niin totesin, että ehkä parempi kääntyä takaisin. Tän illan retkiruokamenussa onkin avotulilla paistettu muupyörykkä varras ja sitten tollanen tikkuleipä. Jos olisi tänään ollut pilkkikelit ja jos olisi toi Riipnesjärvi suonut tosta mulle vaikka raudun, niin se toki paistettaisiin nyt tässä, mutta nyt kun niin ei tapahtunut, niin kyllä nääkin kelpaa oikein hyvin. Keli on vieläkin aika brutaali, hirveä tuuli on. Mä oon tällaisen kiven takana tässä suojassa. Tää on vähän tällaista, kun on tässä Isojärven rannalla. Se aika paljon helpottaa hommaa, jos on vähän suojaisemmalla alueella jossain pienempien järvien rannoilla. Niin
se tuuli ei niin pahasti pääse puhaltaa. Taitaa kyllä mennä leiripaikan vaihtamiseksi tänään. En oikein pystynyt nukkua tässä metelissä, niin olisi ensi yönä ihan kiva nukkua kunnolla. Niin en tiedä minne, mutta jonnekin tonne metsään, vähän suojaisempaa paikkaa. Niin ei toivottavasti tuulisi sit näin kovin siinä. Ihan hyvä, etten lähtenyt sinne Vartaudelle. 100 metrin matka tuota pehmeitä lunta tuollaisessa varvikossa, niin 2-3 kertaa ahkia nurin. Mielenkiintoinen valoilmiö näkyy tuolla taivaalla. Ihan niin kuin olisi joku kaatanut bensaa tuonne taivaalle. Yritin tuossa vähän bensakeittimellä kuivata sukkia ja saappaita ja totesin, että siitä ei tule yhtään mitään. Ja mulla kuitenkin oli tää kamiina mukana, mitä mä en tällä reissulla ole tarvinnut ollenkaan, kun on ollut niin lämmintä. Ja sitten muistin, että eiliseltä nuotiolta jäi vähän puita yli. Niin ajattelin, että laitetaan nyt jaksilaksi kuitenkin vielä kamiina ja käytetään nämä puut pois, mitä jäi. Pitäisi vähän pätkiä näitä. Mulla on varusteena Savotan tällainen käsisaha. Tää on aika hyvä itse asiassa. Pirun raskas, mutta yllättävän isonkin paksun puun saa tällä leikattua. Mä oon jotain yli 20 senttisiä leikellyt tällä. Mä laitoin kaikki kamat oikeastaan tonne ylös, mitkä on yhtään kosteita. Tässä on nollakeli ollut monta päivää, niin kaikki tavarat tuppaa vähän kastuu. Keli on vihdoin sellainen, että pystyy tähän jäälle mennä, niin on nyt matkalla tosiaan pilkille. Tätä on aika monta päivää otettu, joten tosi kiva päästä vihdoin. Pilkkisää on ainakin mitä hienoin. Siitä ei voi kukaan väittää muuta.
Siinä sitä taas tulee pohjoisen vesien parasta antia. Harmi, että sitä saa mun tapauksessa vaan aina niin vähän kerrallaan. Toisaalta se saa mut aina tulemaan tänne uudelleen ja uudelleen. Et ehkä siinä on hyväkin puoli. Kello olisi 8 ja pitäisi pakkaa leiri kasaan ja lähteä pikkuhiljaa hiihtelemään tonne autolle päin. Miten mukava olisikaan mennä tuohon vaan makaamaan tuohon taljalle, tuohon ahkioon ja odottaa, että joku vetää sut kotiin täältä. Matkaa kertoi 12,7 kilsaa ja 4 tuntia 40 minuuttia yhteensä. Kiitos kaikille, jotka katsoivat tähän asti videon ja mä lähden tästä ajelemaan kohti seuraavia seikkailuja. Se on moro!